että on työ, jossa saa ajaa autolla, katsella maisemia, kuunnella musiikkia ja olla ihmisten kanssa tekemisissä, niin en sitä voi olla rakastamatta. Ja sitten vielä puhutaan siitä, että on itsenäinen työ ja saa olla niin kuin luovasti vapaa. Tietysti kaikki on reititetty ja aikataulutettu, mutta kaikki siinä välissä saa sooloilla. Kyllähän tässä ammatissa, kuten varmaan kaikissa ammateissa, niin oma asenne ratkaisee paljon. Että jos menee silleen, että tarvitsisi niin kuin olla pahalla tuulella tai negatiivinen, niin ei silloin jaksaisi. Sitten se on sellainen vuorovaikutus, että kun ihmiset ovat paremmalla tuulella sun kyydissä, niin siellä koko autossa on parempi fiilis. Löysin Twitterin monta vuotta sitten ihan ehkä vähän vahingossa ja huomasin, kun tykkäsin alustasta, että siellä ei ole linja-auton kuljettajia. Sieltä ei löytynyt mitään, joka olisi kertonut meidän ammatista ja mä kerron paljon sellaista, mitä ihmiset ei olisi edes koskaan uskoneet tai tulleet edes ajatelleeksi, että kuuluu tähän ammattiin. Suuri unelma olisi tietysti se, että jonain päivänä saisin kuulla tai nähdä ihmisen, joka on tullut alalle mun ansiosta. Tämän kaikenhan voisi kiteyttää ihan silleen, että mä haluan olla se kuljettaja, jonka kyydissä haluaisin itse kulkea.